Huippuluotoreisitiimi kuljettaja ottaa viisi paikkaa, tuo pitkä ensimmäinen aseeni, siellä on sitten kaksi kappaletta kalustoa näyttää. Jan Ankelo nelosena. Liikkeelle myöskin sitten mallista irti, ei kyllä taitaa olla niin, että tietämään kuljettajista Joni Setälä joutuu jättämään leikin kesken tuonne Lahden-Pukkiluoto-tiimin Santeri Kottoon. Sitä myöskin pisteeseen ajan Kuttuun Racing Team, kakkosena Herätoulun Racing Team, kolmantena tuli sitten Loimaa. Eli tiim Jan Ankelo nelosena, Timi Racing Team, Rami Helin, kakkoselle tulee Kytärä Motors. Hyvää omaa Suomea tämän lähtöisesti ja Pieksämäki pyörähtää, siellä jää sitten vähän muiden kohdimaksi ja kakkoseksi nousee Taimera. Kolmas oli sitten Kouvolan Pytärä Motors nelosena. Säkylän Tipi Racing Team. Tänään on lähtöri. Pieksämäki ulkoa jopa kärkeen. Tulee sieltä hyvää vauhtia. Ei kannata kuitenkaan ihan yhdessä tässä kohtaa. Ja se on näin, että jo teillä kohteet silleen tärkeen kakkosena. Vitosena. Ja täällä on nyt sitten kuvattu jo mukaan kolme kappaletta, neljä kappaletta EV-maa. Yeah.
kuljettaja ja kunnolla haastoisen kolmasena tulee hyvä. Tässä kohtaa kyllä ensimmäisessä vaiheessa viimeinen kiertoa melkein siellä jotenkin kiertämään kiertämään terävän, mutta sitten pikkuisen suurensa salta kulmassa. Ja onnistuu, en tiedä mitä lähtikään tuli. Sitten Piestämäkelän joukkueelle ja sitten pyöräinen pyöräntää sieltä. Täällä Motors avittajana siinä huippuluusureisin tiim. Piestämäkelän joukkueena Vaanen viidentenä tiim Jan Antelo Hoimaa joukkue on sitten radan keskiosa mutkii keskellä kakospinnat eteenkä viisi kappaletta. Ollaan meidän reitikkomaikuutta. Neljä pintaa menee kerran polkureitin tiimille. Nelossialla 29 pinnaa. Jalasijalla joukkue 3. Pipi Racing Team toinen. Ja se alkaa muuten tästä tulee. Ja 13 Hollan Aslak. Nostaa sieltä Pariisiaa. Mä teen kakkospisteen.
maistossa pinnan arkalle. Näin marssijärjestys muuttuu varsin radikaalisti kärkeen ihan tyyppisesti. Joku Keinänen on kakkonen, Arska kolmas. Neljäntenä tulee Satapaine. Kaksi, kolme ja neljä ovat vielä ihan jakamista vaille. Kolmantena tosiaan Se voi jopa neljänneksi, sieltä voi olla Amerikassa.
City of Racing Team nelosena. Juja-tiimi Janne Markkula ja tiimussa hevoset Kalle Heikkilä. Ja kärkeen Juja-tiimistä Ölli. Ölli Markkula loppuu joukkueelleen 8 pistettä. Kakkospisteet menevät. Racing-tiimille kolmanneksi parhaa hommattiin mutteen. Ja sitten Leera Saarikkoja lähtee. Tämä on tärkeä. Eli tämä Sypetonista Jukka Turpeinen ottaa piikkipaikan. Kalle Rattila, Juja Pitsimäri. Kolmantena sitten City Dog. Thank you.
kakkoseksi kolmantena on huippuylisummaa, kuinka pitkään sieltä tulee. Lahdenpukki hetki on Ytärä Motors, sen sijaan sitten tiimi. Ja Tipi Racing tiimin kuljettajalla siis, mutta otti lähtövoiton ja nyt tempo ja tarkkana siinä sähköisen tiesämän jälkeen kuljettaja. Tähän jo mitään sitten kolmannen parhaan menee Kerä Pohreen Vakkakankaalle. Tämä Racing tiimin tiimille Joni. Eikö nyt tämän lähtökohtaa mitenkään? Ja sitten aika kovan näköisiä. Ja nyt sitten kulkimeto hässäkät kolmo vastaan kolmolta pelaa kakkosta. Voidaan antaa paikka. Ytärä Motorsin kuljettaja, Hemmo Hiesä pohja. Lähtee lomasesta. Tikireisi on sitten. Pisteet taisi kulkaa päivittyä, eli Korhonen, PM Racing. Sieltä Lahden Puhkivuoto tyyli Nipi ja onko siellä myöskin sitten Ytärä Motors kolmantena. Jäivät tuonne. Jan Antjelo, Muttalippu, Emme. Kuulua 1 pistettä. Hieto Racing Team 4.47 pistettä. Katsotaan miten näitä toimitaan.
sitten Hollan kerralla konehuoltotiimi on kolmantena, eli tämä on taas sitten Arskalia ja tämä on Hollan välinen ero. Ja mitä sitten Eero? Tulee maaliin sieltä, ettei jää
Päästä siinä ja siinä, että on ja jos näillä sijoilla tullaan, niin Vääksy on menossa taas kärkeen jo ja siinä jäämässä kakkoseksi yhden pisteen turvin kolmannen kolmantena tulee sitten siitä viisiin. Tosiaan on. No niin, ne sanoo.
kuunteli sellaista, niin se veti tota... Pistettä 5 pintaa.
Kolmas
mutta juja tiimi nostaa sieltä itsensä neljänneksi ja yhdessä vain kaksi jää viidenneksi. Pahden tiimi on viides ja pätki taitaa kuitenkin päästä Thank you.
Jan Antelo, Pasi Rekola, Kuntunen, Kietomäki. Tamminen kärjessä, ja sitten noita pahoja ukkoja ensin perässä siinä 18 numerolla Korsona. Erittäin nopea, ahneen näköinen kuljettaja tulee perässä. Sinillä on seitsemän pintaa, siitä on kriisitiimille. Enemmistö nappa kriisitiimille 3, kulkuluisuus. Aivan yhdessä, niin pohjaa on seuraa, että on
otetaan ja sitten otetaan enemmän ja vähemmän tumaa ja kenen auto siellä. Se on sitten päässyt Vekonin, joka on ottanut kyllä aika huolta osumaa. Herralla konehuolto jää nelkänneksi ja kurkuu. Kaikkia haltuunsa.
Siellä on 4, Harska nyt 5. Terapeutti on 6. Ja päässyt fiksut kiveriin. Mennään sitten junatuomille. Siellä kuikuessa sitten Terapeutti Racing Team vielä. Siitä sinne sitten kavitaan jotta Vähsypetonitiimi pari autoa. Katsotaanpa sitten, sieltä tulee. Viidentenä tulee fiksus kiveriötiin. Kaverin kylkeä pitti ja sen jälkeen nappaa vielä takapyörä kiinni ja silloin lähti. Betonitiimille siitä täydettiin, Herralaatorilla on siinä. Tahtottiin sen heille Juja-tiimin 3, Arska 4. Ja Kiveriötiin 5. Ja sieltä sitten Terapeutti Racing Team joutuu keskeyttämään ja niin myös. Ja sinne on jäänyt yksi kappaletta kalustoa sitten kaiteeseen sivujaan.
sitten teki, tämä teki sellaisen tempun nyt sitten, että Hololan herralla konehuoltotiimi on johdossa 65 pisteellä, Soperon Arkka-tiimi kakkosena 50 videotiimi on neljäntenä 44 pisteellä. Varikolle, huitakaa vähän, että ottaa sen ekan reijän siitä, että Racing-tiimintä siis Tomi Siuru, Toivonen ja Väksy Betonitiimi. Pääsi maan Koivunen takaisin täysiin sieluun ja ruumin voimiin. Otetaan nyt tuo pistetilanne ja täällä pisteitä sillä kasassa 53. Se on nyt sitten niin, että Juja Team ja TM Racing Team.
siellä sitten ottaa ja menestyy. Tärkeä tulevat. Mutta tämä tärkeä kolmatta lähtöpetoksiin. Pieksämäkeläisten kanssa sieltä lähtee pieksämäkeläiskuljettaja yrittämään ulkoa ohi. Siitä vauhti Mani ottaa tuosta ja pitää sinne Juja-tiimille viisi. Pieksämä joen numero on 3 ja se oli nimetökin, joka ajallakin kunnialla. Kakkosena on Väksyn Metori Karska, sitten Fiksus Kiveriö-tiimi ja Herraan konehuoltotiimi, eli ykkös-kolmos siellä olevat joukkueet. Karskalle 5 pinnaa. Ja hienosti. Ja 1 pisteet jää keskeytysten myötä jakamatta Herralan konehuoltotiimille ja Fiksus-Kiveriö-tiimille. Ja kuulostaa Fiksus kuulua jo pelissä. Fiksus-Kiveriö-tiimi Harska. Käytännössä eräpolku racing-tiimin mahdollisuus tuosta kolmosia.
Ja sitten ei tiiviä hyvin hoitaa.
12 tarjousta, 12 K, 7 tarjousta.